Yleisö, tämä ottelu käydään niin sanotussa catchweight-painoluokassa ja tämä catchweight-painoluokka on 72,2 kiloa. Ottelusta ensimmäinen tulee siis Espanjasta. Ladies and gentlemen, to the blue corner, Pedro Morcillo. Ja vauhdikkaasti ja vauhdikkaan musiikin siivittämänä saapuu pikakomennuksella tähän Cage 25 tapahtumaan hälytetty espanjalainen Pedro Morcillo, jolla punnitustilaisuutta ennen niin painoa oli vielä 6,5 kiloa yli tuon sovitun painorajan. Mies hikoili suomalaisille tutussa paikassa eli saunassa, hyppi narua saunapuku päällä ja sai vedettyä painot tuon 72,2 kiloon. Mutta hieno osoitus isosta taistelijasta, että espanjalainen lähti tyyliin päivän varoitusajalla Suomeen. Joo, hieno homma ja kyllä nämä viime hetken vastustajat, nämä on kuitenkin aina vaarallisia. Sitä ei koskaan tiedetä, mitä ne tuo kehään ja meistä kukaan ei oikeastaan tiedä tästä kaverista mitään muuta kuin, että se on espanjalainen ja nimi lukee paperissa. Ja korvista voi päätellä, että paini nuo. Paini nuo. Pedro Morcillo! Tämän ottelun suomalaisosapuoli edustaa niin ikään Espoo Kehähaita. Hyvä yleisö punaiseen kulmaukseen. Juha-Pekka Vainikainen! Sieltä saapuu Espoo Kehähaiden tiimi kohti häkkiä. J.P. Vainikainen on valmiina illan koetokseen ja hänellä siis vastustaja viime hetkellä vaihtui. Tänään vastakkaisessa kulmassa on Pedro Morcillo Espanjasta. Miten, Jaakko, tuommoisen tappiollisen ottelun jälkeen paluu tositoimiin sitten onnistuu? Käydäänkö siinä henkistä taistoa? No jokainenhan kohtaa ongelmansa eri lailla, mutta JPn kanssa jutteli hetikin ottelun jälkeen ja hän oli ihan siinut jo silloin sen kanssa ja myös sen jälkeen on useampaa kertaa JPn tavoin. Kyllä kaikki on ihan ok, että se nyt oli tämmönen tilastollinen tappio, että joskus niitä vaan tulee ja niistä niin, pitää päästä yli. Ja vähän semmonen vahinkotilanne, että näitä joskus aina sattuu, että ei ole aivan päivän kunto parhaimmillaan siinä alussa, et ole hereillä ja sitten tulee helppo tappio. Ikävä tappio alla, mutta tänään me pidetään peukkuja, kuten koko katsomo siitä, että J.P. Vainikainen saa uransa taas voittojen tielle ja tähän vahvasti uskotaan. J.P. Vainikainen! Sinisessä kulmauksessa siis espanjalaisottelija, joka painoi eilisessä punnitustilaisuudessa 72,2 kiloa. Hän on ammattilaisurallaan otellut 6 ottelua, joista 5 voitettua ja vain 1 hävitty ottelu. Fighting out of the blue corner, from Spain, Pedro Morcillo! Punaisessa kulmauksessa todella kokenut suomalaisottelija, joka painoi eilen 70,3 kiloa. Hänellä on ammattilaisurallaan tilillään 20 voitettua, 8 hävittyä ja 1 ratkaisematon ottelu. Hän edustaa Espoo Kehähaita. Hyvät naiset ja herrat, J.P. Vainikainen! Tästä lähtee seuraava kamppailu liikkeelle J.P. Vainikaisella siniset housut ja espanjalaisella Pedro Morcillolla mustat housut. Espanjalaisella pitkä tausta karatessa ja kyllähän tuolta UFC-puolelta on Jaakko nähty, että nämä karatemestarit voi pärjätä hyvin myös vapaaottelussa, kun opitaan sitten vähän käsitekniikkaa ja painimaan.
totta kai siis myös karatekoiden tyyli voi olla tosi vaikea. Et kun UFCstä puhuit, niin Lyoto Machida, brasilialainen, joka myös tänään ottelee Brasiliassa, niin hänellä on hyvin tämmöinen klassinen karatetyyli. Ja se ajoituksen mestari. Nimenomaan, että se on ihan sama, että mille se näyttää, kunhan se toimii. Et niin kuin tässä äsken puhuttiin tämän espanjalaisen taustoista, että tosiaan 100 karateottelua ja ammattinyrkkeilyn tausta, niin näkee liikkeessä, että liikkeessä on aika paljon kimmosuutta ja elastisuutta. Että vaikka ei välttämättä ole ihan päivän parhaassa kunnossa, että vähän on löysää. Mutta nopea hän on ja sieltä hyvin tulee, potkas. joo kyllä, ja siitä tuli vasen koukku sinne ohimolle ja nyt tukeva alapotku. Ja IPn pitää alkaa kohta miettiä, että mitä tässä tehdään. Hyvin Vainikainen rauhoittaa tilannetta, tökkii etumaista kättä, eli hänen pitää nimenomaan hyödyntää nyt ulottuvuutta, välttää noita kovia espanjalaisen alapotkuja ja sitten koittaa viedä tätä matsia mattoon ja katsoa mikä on espanjalaisen painitaito. Tämä pystytaito on nähty, että siinä espanjalainen on kyllä terävä. Ei kannata lähteä ristiilyämään. Joo, mutta nyt JP tekee musta ihan oikein, että antaa espanjalaisen käyttää tämän kaikista parhaimman terän tässä alussa. Nyt tuli paha alapotku espanjalaiset. JP pitäisi tosiaan, niin kuin sanoit, niin pitää se etäisyys sellaisen, että espanjalainen ei ylettäisi osumaa ja poimii niitä osumia tuolla etumaisella suoraan, mikä JP:llä on tosi hyvä. Ja sitten kun espanjalaisen terä lähtee, niin sitten lähtee itse tekemään töitä. Mutta ei noita alapotkuja ihan älyttömästi kannata vastaanottaa, että kyllä ne kipeitä tekee, niin sitten myös omaa liikettä hidastaa. Tossa näkee, että espanjalainen kyllä hyökkää tosi vahvasti tonne jalkoihin. On, eikä ole juurikaan torjuntaa edessä, mutta noissa tilanteissa taas JP:llä voisi olla paikka nykästä tuo pitkä oikea, kun espanjalainen lähtee potkaisemaan taimaisen alapotkua, niin vähän pelata upporikasta ja rutiköyhää ja siihen vaan pitkä oikea suora. Jälleen espanjalainen hyökkää ja vetää tonne alas. Nyt menee lyönti ohi ja siinä oli JP:llä paikka. Ja nythän JP osuu sillä pitkällä oikealla, mitä tossa Jaakko vähän peräänkuulutettiin ja espanjalaisella on pöly hyllyllä. Mutta nyt pelataan upporikasta rutiköyhää, nyt ei kannata ehkä hosua kuitenkaan. Hyvin JP ajoitti sen just sen takimaisen siihen, että kyllä samalla lailla, että ottaa sit vaan sen alapotkun vastaan ja kiskasee sen takimaisen suoraan siitä keskeltä sisään ja katsoo sitten, että mitä sen jälkeen tekee. Tuossa Vainikainen äskeisessä tilanteessa tosiaan löi hyvin vastaan ja sen jälkeen lähti heti myllyttämään. Ja kyllä tää vaikuttaa espanjalaisen vauhtiin ja jaksamiseen, kun JP pääsee tollain antaa sitten hyviä muikkareita. Aika yllättävästi lähti sieltä. Pyörähdyslyönti tuli espanjalaiselta tukevasti ja oikein reippaasti. Onneksi se osui ihan nappiin tuohon leuan kärkeen, mutta kyllähän tämä espanjalainen on pystyssä aika paha. Ei siitä pääse yli eikä ympäri. Ja tuossa tilanteessa arvaamaton, todella arvaamaton. Siinä Vainikainen kun löi sen oikein, niin espanjalaisella meni selkeästi venttiilit pohjaan ja oli pölyä hyllyllä ja hän horjui. Mutta sitten se jatkotilanne, niin kun lähdettiin lyömään ristiin, niin siinä espanjalainen löi taas hyvin vastaan ja osui JP:tä. Et siinäkin oli tavallaan ihan järkevää suomalaista, ettei väkisin lähdetty hakemaan sitä tyrmäystä. Joo, siinä vetää omatkin bensat äkkiä tyhjäksi, että kyllä nyt toi espanjalainen ei lähtenytkään lyömään kilpaa, vaan vastas lyöntiin potkulla. Kyllä toi alapotku on toi espanjalaisen paras ase, että se on ihan mun mielestä ihan fiksua toimintaa espanjalaiselta. Se mikä tuossa kovassa ja nopeassa alapotkussa on haastavaa Vainikaisesta. Siitä ei myöskään alasvientää niin helppoa lähteä tekemään, kun se potku tulee nopeasti ja terävästi. Sitä jalkaa ei saa sitä hirveän helposti kiinni. Siinä tuli pyöräislyönnin perään tommonen peruskarate yläpotku. Siinä ei ollut hirveästi ruutia. Nyt Vainikainen pääsee rouhimaan vartalokoukkuja. Tonne 4 minuuttia oteltu pystyssä ja jokainen, joka kamppailurheilun kanssa on tekemisissä, niin kannattaa vaikka kotisalilla ottaa pystyotteluun sen 4 minuuttia. Aika raskasta hommaa. Kyllä se on ja jos ajatellaan, että mitä ottelijat on tässä tehnyt. JP on ottanut aika monta potkua. Nyt se lähti torjumaan kyllä. Nyt JP oli sitä mieltä, että ei viitti enää reisille ottaa vastaan, että torjutaan omalle jalkaan. Siinä oli hyvä nätti etumainen suoraan. Nimenomaan tuo etumaisen suoran takaa pitää nyt vaan Vainikaisen. Se on ulottuva, nopea, menee sinne käsien väliin. Ja sitten kun saa pikkusen peittoon, niin jälleen se kova oikein, millä kerran jo laittoi espanjalaisen tuossa vaikeuksiin. Ja pikkusen torjuntoja ei tuohon alapotkuun, ettei turhaa pauku koko ajan. Et kyllähän tuossa tikkurilla värikarttaa jo näkyy sortsin alta, että kyllä siellä on espanjalaisen potkut tehnyt kipeätä tuohon vasempaan reiteen. Vainikainen ei ottanut itse potkasta vielä kertaakaan, että se ei ole vissiin Vainikaisen, tai ei olekaan Vainikaisen mikään vahvuus toi potkiminen. Mutta niin ollaan jo puhuttu koko erä, kyllä sitä etumaista suoraan vaan paljon ja sen perään lähtee rakentamaan. Kyllä.
Eka erä naputeltu. Vaikea arvostella, koska espanjalaisella kolahti omat venttiilit pohjaan ja sitä painavaa kovaa osumaa pitää painottaa. Mutta sitten taas aktiivisuudella niin espanjalainenhan oli ihan omaa luokkaa. Ja myös teki alapotkut osu paljon. Joo. Ja näki kyllä, että tekee myös kipeät. Ihan tehokkaita osumia. Tossa tulee toi oikee. Laitetaan espanjalaiselle, ollaan vieraskoreet. Joo, ja kyllä tossa sen näkee. Tossa se oli se paikka, mutta se oli se iso osuma. Mut sitten muuten niin espanjalainen teki töitä. Tästä tulee toi pyörähdyslyönti. Ja sekin vähän osu. Ja siinä tulee ton pyörähdyslyönnin jälkeen toi mavasikeri, jos karate-termiä käytetään, osu tonne ylös. Mutta JP:llä oli se iso ja painava osuma. Espanjalainen oli aktiivisempi. Espanjalainen oli vähän aktiivisempi ja tosiaan myös viihdyttävästi teki erilaisia hyökkäyksiä. Saa nähdä, mitä sitten päätyykö ottelu jossain kohtaa mattoon. Kyllä, mutta väsyneempi on espanjalainen, koska hän pakitti ja teki niin paljon enemmän töitä. Eli jos kuntopohjan kestävyyttä ajatellaan, niin JP on tällä sektorilla edellä. Ja toivotaan nyt, että toi hänen vasen suora lentää. Vasenta vaan. Aina kun lähtee espanjalainen tekemään tekniikkaa, niin vasenta. Noin justiin. Ja sitten piilosta se oikein sinne perään. Tähän toisen erän alkuun niin JP ihan selkeästi liikkumista. En tiedä en kuulu mitä erätauolla neuvottiin, mutta ei ole enää kumpikaan kantapää lattiassa. JPn päkiet on tosi aktiivista. Sitä kautta ne liikkeet lähtee nyt nopeammin. Siinä ei seisota paikallaan, vaan siinä ihan selkeästi ollaan vähän kuin juoksija kuopissa ja odotetaan, että lähdetään johonkin suuntaan. On se sitten eteenpäin vai taaksepäin, mutta toi liike on kyllä selkeästi avain, millä pitäisi pystyä tekee vaikutus. Kyllä aika hurjasti tää espanjalainen kauhoo noita koukkuja. Kovaa se lyö ja potkii. Sieltä tulee kohokoukku alhaalta ylöspäin. Se osuu maaliin. Espanjalainen nukkuu. Näin nopeasti se homma sitten lopulta päättyy, kun kohdalle osuu. Ja se oli ihan nappisuoritus. Ja täydellinen ihan herrasmiehen näki, että espanjalainen ei ole mukana. Odotti ja näki, että espanjalainen nukkuu. Ei lyö edes uudelleen. Antaa tuomarille mahdollisuuden tulla keskeyttämään ottelu. Ja tää oli hieno herrasmiehen elkeet ja siinä nähtiin, että yksi osuma ratkaisee kaiken. Taisi olla ensimmäinen alakoukku. JP työsti toteen, jos se paikka tuli, niin se käytti sen ja se riitti. Tosi hienosti tehty. Nyt pitää kyllä ottaa hidastuksia. Ehdottomasti ja jotenkin mä kunnioitan tätä JP Vainikaisen urheilullisuutta. Toissa tilanteissa moni lyö niin kauan kun tuomari tulee väliin, mutta JP huomasi, että se osui nappiin ja pani homman poikki. Ja sieltä semmonen puolihuolimaton alhaalta ylöspäin tullut kohokoukku aivan leuan kärkeen ja sen nimasee espanjalainen Pedro Morcillo ja lopputulos on Tennan out. Joo, mutta ei se ollut mikään iso lataus, se oli ihan niinku ajatuksellisesti nappia käsien väliin. Joo, ja se tuli keittioven puolelta. Eli kun sä oot koko ajan tarjonnut sitä vasenta suoraan oikeeta, 1-2 pimeästä kulmasta, kun se tulee, se ei tarvi olla se kova. Ja kun se tulee rennolla olkapäällä, niin lopputulos on tää. Joo. Kivikova hanska vielä, JP Vainikainen. Upea voitto ja nyt on palattu sitten voittojen tielle sen tappiollisen ottelun jälkeen. Ja ei mun mielestä JPn elkeissä ei näkynyt mitään epätoivoisuutta tai mitään mörköjä, että kyllä JP otteli mielestäni aika maltillisesti koko ottelun, jaksoi odottaa sitä omaa paikkaa, mutta se täytyy sanoa espanjalaisen kunniaksi, että Morcillo tuli lyhyellä varoitusajalla, pari päivän varoitusajalla, ylitti mun odotukset täysin. Todellinen taistelija, löi hyvin, potki hyvin, yritti voittaa alusta asti, oli tokaserässäkin vielä ihan hyvin mukana, mutta se ei tosiaan riittänyt. JP korjasi sadun nätillä upparilla. Ja tässä ottelussa ei painittu kertaakaan. Tää oli pystyottelua koko ajan. Ajassa tasan 1 minuutti. Ladies and gentlemen, winner by knockout, JP Vainikainen! Tää on siinäkin mielessä iso voitto.